Nyt kyllä tosiaan täytyy taas sanoa, että kyllä pikkusen ottaa kettuuttaa päähän. Mitä? Siis vituttaa kerta kaikkiaan, ei siihen taaskaan muuta kyllä pysty sanoa. Black Ops 2. Treyarch. Mitä vittua te oikein taas siellä duunaatte niitten teidän Xbox-mappienne kanssa? Come on! Pleikkarilla saakeli jägää, se on nyt, se on uusi sana, jägää, kaikki käyttää sitä nykyään. Siis laki aivan helvetisti, siis kaikille näyttää 4 pykälää, mutta mitä se peli on, ei jumalauta, pätkii menemään joka ikinen tyyppi, siis aivan järjettömästi. Tänään ei ollut niin paha, mitä se eilen oli, helvetti, käytiin pelaamassa, siis 2 peliä kävin pelaamassa. Ensimmäinen peli suurin piirtein tuntui, että FPS oli jotain 4 luokkaa. Siis... Siis mitä hemmettiä. Toinen peli on sitten semmonen, että joo, sä nytten kyllä sä niinku vihollisissa, siis sä liikut itse hyvin ja teammates liikkuu hyvin niinku eestä, mut siis viholliset ne tällä tavalla. Tapas siinä nyt joku sillä tavalla ilman, että tuut selkä suoraan, kun 1v1:llä tuut, niin sä häviät ihan väkisin. Ja silti näyttää 4 pykälää. 4-3, 4-3, joka pelaaja 4-3, 4-3, 4-3, mitä ihmettä? Siis ettekö te Treyarch, eikö, siis Treyarch osaa helvetti tehdä servereitään toimimaan sillä tavalla, että kun Xboxille tulee jotain uutta, niin että myös pleikkarilla se pelikokemus säilyy. No et! Näköjä. Siis aivan jumalaton lagi. Vittu. Treyarch oikeesti. Koittakaa nyt herran jumala. Double XP:t on taas viikonloppuna tulossa. En kyllä tiedä minkä takia, miksi taas tulee double. Hyvä asia sinänsä, mutta miksi taas? Miksi ei olisi voinut koko vaikka tämän viikolla vittu double XP? Ei. Mutta kuitenkin hyvä asia se on. Mutta jos se hitto lagaa tuolla tavalla, niin ne menee ihan hukkaan. Hukkaan menee koko paska ja mikki he, tai teme kamera he. Kyllä. Ei herran jumala, siis toivottavasti Xboxillakin lagaa yhtä paljon hitto kuin niin pleikkarilla sitten, kun pleikkarille tulee mappäki. Että se ei oo tälleen yksipuolista, vaan että suositaanpa nyt vähän Xboxia, kun Xbox maksaa vähän meille enemmän siitä. Ei herran jumala sentään tätäkin. Taas. Siis ulkona sataa, et voi mennä edes ulos hitto tekemään mitään, niin kodi jos nyt tälleen koulupäivisin, mitä nyt kerkee taas pitkä päivä, niin kerkee edes tekemään hitto jotain, niin ei, kodikin lagittaa, kivaa, kiitti, moi. Aattelin kyllä tänäänkin tehdä niin kyllä NHL:stä videon, mutta ei, sitten ei väkisi. Kun rupes vituttamaan taas tuo lagi, minä ajattelin, että no hei, käydäänpä nytten, tänään varmasti toimii vähän paremmin nämä nettiyhteydet, niin käydäänpä tänään testaamassa ja käydään pari mukavaa peliä. Vedin tämäkin, mikä gameplay tässä pyörii taustalla, niin sekin on otettu siis siitä semmoista lagipelistä. Hyvinhän se menee, siis 4 kertaa vaihtuu hosti, tai vaihtuu hosti tämän pelin aikana, niin mitä vittua se tarkoittaa? Sielläkin yksi tyyppi vetää swarmin, niin pariin minuuttiin, ja sen jälkeen se lähtee, kun se kuolee ilmeisesti. Ja lagi on aivan, siis et sinä saanut sitä tapetta, se liikkuu niin lagisesti. Maksimi kiittää kuittaa täältä vitutuksen ääreltä, se on seuraavaan videon asti.